No niin, ja tervetuloa takaisin tänne Minecraftin hulluun maailmaan. Joo, viimeksi oli vähän semmoista meininkiä, että oltiin siellä jossain toisessa aikakaudessa vähän silleen jumissa ehkä pikkasen jotenkin, joo. Mun piti vähän sieltä silleen kikkailla itteni pois. Joo, ei mennä sinne takaisin. Vähän jumitti ja sillä lailla. Ei siinä mitään. Homma toimii. Joo, mitäs me tehtäis? Ollaan täällä vielä. Täällä on ödde. Onko mun sähkö? Ei oo vissi sähkö enää. Mikäs siellä? Sähköt on loppunut. Tarvitsemme lisää poweria. Joo, siellä on vaan yksi tommonen depleted. Ja täällä ei oo mitään. Oja tyhjä. On siellä 88. Jumakautta. Ai niin, mä voisin näyttää ton miekan täällä. Aha. Ihan kiva. Onko tää vielä siellä? Oha, tää slimeri. Tulukee tänne. Minkä se toinen meni? Tässä kuolla pois. Joo, täällä pystyy lentämään. Ei pysty näkään niin nopeasti enää. Mitä hittoa? Joku boksissa tää pystyy niinku lentämään ihan täysin. Voi jessus. Täällä on rottia sikana. Oh. Tökätään rotti turpa. Hui. Tulkee tänne. No. Onka kaikki turtlesit vielä elos. Hui. Siinä on yksi, kaksi ja yksi puuttuu. Mihinkä on lähtenyt seikkaille? En tiedä. Menas. Michelangelo, Leonardo, Donatello. Raappa, eli on jossain. Jonnekin on mennyt. Piilo, en tiedä minne. Jonnekin on. Tee siinä kai ihmeempiä. Käydäs kattoo, onks tämä... Oha, se tää vielä elos. Tässä käynnissä. Paljon sitä olla vielä? On siellä jonkun verran. Se on siellä. Käydäs tuolla tota meidän pajalla kattoo, onks meillä tota... Oha, siellä uraani jossain. Täällä ei oo. Onko meillä uraani? On tuo kaksi. Hittoko hirveesti noita kirjoja. Mistä kama vähän? Hito linnut, kun tytityy taas kuuluu joka puolelta. Juppa jouu. Pistäis tota... Noi tonne. No pitää vielä yläkertaan ne loput sitten. Mutta otetaan eka tää pari tommosta empty cellia. Tähän meidän pari uraanisellia. Nohoi. Käydään pistää koneeseen vähän lisää happeningkin. Noin. Vaihtaas tuohon tollanen. Ja tuohon tollanen. Pistää toi tonne. Noh. Tohonkin vasta jonkun automaattisen systeemin tosiaan, mikä pyörittäis sinne aina uudet noin hässäkät kiinni. Ja sillä lailla. Eikö mennä sinne yläkertaan? Viedä sinne kamaa. Totta noin. Täällä. Mistään tuollainen, tuollainen. Noi sinne. Ja noi. Onko muuta? On noi. Sitten ei vissi oo hirveesti mitään. Paitsi mulla on täällä vissi jotain. Toillästä. Olisin tommonenkin. Tollanen ja tollanen ja tollanen. Siellä on filteri. Tittidi. Joo. Ei kai tää muut. Sale jossain reijässä on, mutta ei nyt näy.
Pistää noin sinne. Noin. Sitten on tommonen vielä. Ja vielä tommonenkin. Ihan jees. Alrighty. Siellä on paperi. Pistäis noin kirjat sinne. Eikö hitto? Otas puolestäkkiä kirjaa vielä tonne mystiikkapajalle. Aini jotain piti ensantaa. Pitääks me joku hullu tommonen juttu tehdä? Ja toi mua hämää kunnoista ei löydä niitä... Mitä nää? Just niitä. Noita. Symboleja. Tuleeko ne ihan niinku chanceilla vai pitäisikö ne tulla jotenkin? No linkin puukit on ihan... käteviä. Niitä kannattaa pitää mukana. Voi helvetin linnut, nyt turpakin. Pitäis saa matmossi pois, niin ehkä ne rauhoittuu siitä. Onks mun tää säkes mitä? Tehdään sit ottaa timantista joku miekka ja pistää siihen joku hullu enchantti. Paitsi mulla on toi... Toi. Mitä me tehdään timantista? Mihin me pistää enchantit? Hui hitto, terve. No pistetään tää miekka. Niin, aivan. Onko mulla puuta mukana? Oh. Onks mun tikkuja? Olis mun puuta. On mun täällä ainakin puutekä. Joo. On mun tuokin näköjään, joo. Ei mitään. Homma toimii. Pistetään vaikka... Eiku tää on tuota timanttihakku. Joo. Pistetään siihen jotkut hullut enchantit. Katsotaan mitä tapahtuu. Varmaan tulee joku Unbreaking 1. Pistä joku 100 leveliä siihen, niin... No se on 41, katsotaan mitä tulee. Scheisse. Pistäis miekkaa kanssa tai sairasta. Nää tekstit saa muuten pistettyä silleen niinku normaaliksi tekstiksi. Siellä pitää vaan pistää tommonen jutska tuolta. Oliko se nyt Minecraft.jaarissa? Siellä on semmonen kiva jutska, niin sinne pitää vaan pistää se. Noin. Pistäis tuonne timanttiin vähän ja pikkasen kirjoja ja pistäis sinne vähän sulkia. Joo. Niitä kumminkin tarvii täällä joskus. Mitäs muut sitten? Ei varmaan mitään. Joo, ei siinä. Hitto, pitäisikö tosiaan tehdä se uusi tommonen reaktori toinen? Tai sit tätä pistää isommaksi. Se on vaan hitto, kun toi on noin pieni toi... reaktori chamberi, niin... Sinne ei hirveesti vettä saa ympärillä. Pitäis suunnitella melkein tähän näin semmonen vähän isompi. Hui, hitto, lehmät lemisee. Eiku se oli semmonen hevonen tuolla lakerassa. Kerät tuikkaa turpaa sitä, niin katsotaan mitä sä sanoisit. Sanoko mitään? No tuolla noin. Se on saatanan heppa. Sieltä tippu mustia sydämiä. Heart of Darkness. Cool. Hui hitto, mut loppu öljyt. Ja moottori hajos. Mistä me saadaan öljyä? Terve sullekin. No, sinne meni uimaa. Tosta saadaan vähän redstone, jota se. Joku kannastaa meidän kirvestä. Mikä tää on? Hakku? Joo, tää on kiva. Äkkiä lennetään ylös. Lennä, leppä kerttu. Mennään tuota kautta. Kyllä meidän sen verran redstone jo. Ai niin, kerran hakee se meidän Glainstari. Ehkä siinä on nyt jo sen verran energiaa. Joo, tehdään sitä red matteri. Ei hitto. Oh shit, onks mulla yhtään dark matteri? Oha, mun 4, huh. Mikä siinä oli? Ei mikään. Noi hämypalkki. Tota
tehäs tota yks tommonen laatikko. Iso sellainen. Nohoi. Tykitetään se tohon noin. Tohon noin. Tohon vois pistää. Joo, tehä semmonen. Mis mun putket on? Ne on täällä näin. Käydään hakemaan yks wooden pipe ja... Sillä. No tota, vissiin täälläkö? Joo. Wooden transporttipipe ja sit tommonen cobblestone transporttipipe. Otetaan vasta tommonen stäkki tuolta noin ja... Ei varmaan muuta tarvita. Joo, ei. Me vissiin oli noit engineet täällä näin ja sit on tommonen torgi tuolla noin. Missä on engineet? Tuolla niitä on 13 kappaletta. Very cool. Pistetään silleen, että ne timantit tulee pois tuolta. Katsotaan tohon reikä. Siellä on hirveetä dörttiä, poistetaan se. Pistetään siihen tollanen. No, hitton ditton. Se pitää ottaa toinenkin pois. Nuh! Sit pistetään tohon. Engine, otetaan sieltä taskusta. Siellä on 13 moottorisäkis. Ei haittaa. Sitten tota, no en mä jaksa säkkejä kaivaa, nyt pistetään tosta tollanen. No, ja sitten tota... Toi wooden ja... Sit tolleen noin. Tykitetään toi tohon noin, niin se pitäis lähteä tulee kama. Tyleeko timsui? Kyllä tulloo. Sit kun tohon viereen pistää toisen, niin se tulee nopeammin. Tehän niin. Ton pitäis poveras tääkin. Joo! Sieltä rupee tulee silleen niinku piu piu vaan. Very cool. Niin tää ei sitten mene täyteen. Mä nyt haluan vähän nopeammin pois tuota noin. Heitäis tota vähän tota kamaa täältä näin. Cobblestone tollasta. Puuta mä en heitä. No heitetään toikin, se on niin niket. Koal, tota pistää tonne. Joos, niin meekin sinne. Jes, pistää loput tonne kassiin. Tosta noin. On muuten hirveen kovalla noin. Masaraattorit. En tiedä, kuuluuks tästä pistää noin vähän mikki kovemmalla. Darknessi tonne näin, noin, tossa on tommonen, tää ei oo meidän, toi on tosta noin, joo, käyti hakee ne kiskat juttuja, näin menee tänne näin, jää, yes, sir, pistää noinkin tonne, tohon noin, näin. Tuo miekka voi heittää seinää sille, ettei mitään toivotusta, tohon noin, sain, jes, pistää toikin miekka tonne noin, en tee mitään sille, pistää kinkkuu tohon käteen, pistää toi tonne noin. Pistää pikäks tontilla, että tohon noin, heitän toi tohon seinään näin, ja sit meillä on juttuja täällä tälleen, näin, näin. Toi pistää tohon noin vielä, sit toi tonne noin, näin päin. No, nyt ne on oikeassa järjestyksessä. Sitten toi vielä pistän tuonne ylänurkkaan näin. Jes, sit vedetään semmonen timandi tuota noin täyteen koko saastana mesta. No, jätetään vähän kaksi täkkiä otetaan vielä. Pistetään ne tänne. Noin! Ja sit tota, tykitetään tonne vähän tommoista Dark Matteria. Uno Dark Matter. Tuikataan tänne näin. Sitä ei hirveesti tuu noista timanteista, mut hei, elämä on. Noin. Joo, jossain jaksossa kyllä vedetään tää vähän semmonen isommaksi. Tehän tota tonne toiselle puolelle, vaikka tohon samanlainen systeemi ja... Sit tota, joo, voitais tehdä silleen, että... Tähän tulee oviaukko tänne näin. Ja tänne tulee semmonen hirveä iso rivi reaktoreita, joku 100 reaktori vierikkä ja... Ne on kaikki jotain Mark Vitosia, ne kun räjähtää, niin sitten ei ole näkee vielä kivaa kenelläkään. Oh, sinähän tulee Dark Matterikin tosta mä kivasti jo saman tien. Markan talous. Ukkeleitten katellessa. Ei se mitään. Ja sit tossa voi vetää vielä piuha jonnekin, tai siis putken jonnekin ja... Silleen, että meidänkin varastoon, hitto, pitäisikö tää varasto tonne yläkertaan? Joo. Ja ne menis sitten tosta niin omiin laatikoihin. Se voisi olla erittäin cool. Kyllä vaan. Joo. Siinä onkin jo hommaa. Hakataas tosta tota. Sit valmiiks ne seiniä pois. Ai hitto, tää on nopea tää hakku. Huh. Homma toimii. Sit tota... Tohon tulee ovi. Ei tuu tohon. Otetaan noin tosta tolleen.
tohon väliin tulee ovi. Noin, otetaan tää sit pois tosta. Noin. Tarvitaan rakennusmatskuu. Nytkö vähän pyörittää, kun tossa on kakkoset tossa noin. Pitäks mun pistää tähänkin tolleen kakkoset? Joo, pistetään kakkoset siihen. No ihan hyvä. Joo! Siit on ihan siisti. Näin ja toi tortsi pois tuolta. Pystyykö noista tekemään tuollaisia? Käydäänkö hakemaan tuolta vähän juttuja? Pystykö näistä tekemään rappusia? Jos ei pysty, niin mä rupean itkeä huomenna. Ennes rupea. Katsotaan. Joo, pystyy vähän siisti. Eikö niin pystykin? Mullahan tuo yhdessä seinässäkin näitä. Doh. Käydäs testaa. Jos tota noin pistetään. Noin ja... Joo, näin se menee. Paitsi toi on nyt hirveen näköinen toi tossa noin. Jos pistän siihen tollaset. Oho, ei sinne. Menit ihan väärään paikka, tuu pois sieltä, kiitti. Noin. Joo, tää on ihan hyvä. Tuo on tämmönen siisti syvennys. Cool, shit! Noin kyllä vois ottaa pois tosta ehkä. En mä tiedä. Antaa olla. Pitääks mun tähänkin puolelle tehdä tämmönen samanlainen säätö? Muut se näyttää niin nihkeältä. No tehdäänpä siihenkin. Noin ja... Noin. Torgenin fakkiin tosta noin ja... Hitto kun tohon sais tortsiin tohon keskelle. Se olisika hieno. Mutta pistetään tortsit vaikkapa tota noihin noin. Joo! Näin se menee. Kyllä. Hommas kulaa. Sit tota... Tänne vaan pistetään seinää pystyy. Näin. Tohon tulee semmonen ikkuna. Vaikka tollanen ikkuna. Tää voisi tuossa samanlainen. Tänne kyllä tehdään tota... Mä semmonen kestävämpi ikkuna sitten. Tänne ei tarvi niin kestävää, kun siellä on toi tota... Monistuskoneisto vaan ja sillä lailla. Tänne kun tulee se reaktori hässäkkä, niin tänne tarvii vähän jykevämmän ikkunan tohon noin. Vaikka seinä onkin tommoista höperöä. Mutta ei mitään. Jatketaan tästä ensi kerralla. Katsotaan mitä saadaan siihen aikaa. Ruvetaanko rakentelemaan vähän vessoja tänne näin ja sillä lailla. Pistetäänkö tonne toi filleri tonne yläkertaan kanssa pistämään uutta kerrosta ylöspäin. Tähän tarvitaan myös katto tähän kerrokseen. Joo, tää on mystiikkakerros. Kolmas kerros voisi olla tota... Vaikka tommonen niinku varastokerros. Se voisi olla. Jees. Mut katsotaan sitä ensi kerralla ja tälleen. Jes, nähdään siellä päin. Moro.